Tervehdys! Tällä viikolla julkistettiin merkityksellisen markkinoinnin ja vastuullisuusviestinnän teesit, eli Impact Manifesti. Se perustuu toukokuussa pidetyn somevaikuttajien, markkinointiviestintäalan toimijoiden ja vastuullisuuden ammattilaisten tilaisuuden keskusteluihin, jossa myös itse olin mukana. Manifestin 6 teesiä antavat ohjeet onnistuneeseen ja vastuulliseen viestintään somevaikuttajille ja yrityksille. Tärkeimpinä nostaisin esille 2 teesiä. Somevaikuttamisen tulee aina perustua faktoihin ja puutteista vastuullisuustyössä tulee kertoa avoimesti. Ja somevaikuttajan ja yrityksen tulee jakaa samat arvot. Yhteisten arvojen jakamisesta puhuu myös uusimmassa Procast-podcastissa vieraileva ihmisoikeuskouluttaja Dakota Robin. Hän on somessa antanut transmiehen kasvot reissumiesleivälle ja rohkaissut miehiä tunteiden näyttämiseen Neneliina-brändin kumppanina. Dakota sanoo, että ei anna kasvojaan yrityksen käyttöön, ellei hän pysty varmistumaan siitä, että yritykset toimivat julkilausuttujen arvojensa mukaan myös firman sisällä. Tämähän on erinomainen ohje kaikille muullekin viestinnälle. Hyvää perjantaita!